kuuntele. Kun minä kuiskaan sinulle rakkauden sanoja, jotka on kirjoittanut Tommy Tabermann. Jälkeenpäin haavat kirvellen istun meren rannalla yksin ja katselen. Nyt ymmärrän paremmin kivuliasta kulkuamme. Vasta tyynen tultua erottuvat karikot. Emme me koskaan tyyntä toivoneet. Tuulta me toivoimme. Ja mustat liput tuulessa liehumaan. Kirvelkää silmäkulmat. Ei löydy minusta silti. Poristan sinua itseäni vasten tiukemmin. Painan nenäni juksiisi. Annan pienen suukon päälaellesi juksillesi. Sinä painat nenääsi rintaani vasten. Tuhiset, puhallat, haistelet. Onni, kerro minulle, jos tulet, mistä minä sinut tunnen. Onko sinulla ruusu korvan takana, silmissä kolme valtamerta, huulilla kuuden kevään linnut ja naurulle tuoksuvat tuulet? Onni, jos minä nukun. Ravistelet tyhjäksi minun surujeni pähkinäpuu. Onni, kun se saapuu, se kantaa suurta säkkiä sylissään. Siihen se minun murheeni kätkee kaikki. Virran vietäväksi heittää. Sinä pidit siihen. Jos joku kysyy, miksi olet olemassa tässä, vastaa tuuli, henkäys ja kädet. Tuulen jokainen jättää jälkeensä henkäyksen ja joskus illan viiletessä se osuu. Tässä ja nyt, kultaseni, harmaa.
niin on pieni tyttöni. Voi kuinka minä sinua rakastan. Voi kuinka minä sinusta nautin. Sinun läsnäolostasi. Sinun ruumiistasi, joka painuu omaani vasten. Pysy siinä, rakkaani. Minä olen sinulle hyvä. Minä silitän hiuksiasi. Minä painan sinut tiukemmin itseäni vasten. Ja minä luen sinulle lisää Tommy Tabermania. Kun näit vesitilkan, kutsuit sitä mereksi. Kun näit hiekan jyvän, sanoit sitä vuoreksi. Leivän piti olla mustaa, oikeaa ja rakkauden, paitsi ikuista, niin syvää, että siihen saattoi hukkua. Millään kirjaimin ei elämää voi kirjoittaa. Yhtä kauniisti kuin noilla viivoilla, rypyillä sinun kasvoillasi. Mene metsään, mene vuorille, mene kauas merelle. Anna yksinäisyyden hyväillä sinua, kunnes ihosi. Minä lasken suutani juksiltasi otsallesi, suutelen otsaasi kevyesti, hellästi, ihanasti. Sinä keräät tyytyväisenä sylissäni, minä suutelen silmiäsi, nenän varttasi, nenän päätä. Suuni hakeutuu varovasti huulillesi, varovasti huulillesi. Minä suutelen huuliasi, minä tunnen siinä metsämansikan maun. Tuoksu.
Tuoksusi huultasi maku, pehmeä lämmin suusi, saa minut villiksi. Rakkaani, tule, kannan sinut varovasti sängylle, jatkan suhtelemista. Lämpimät kehomme kietoutuvat toisiaan vasten. Rakkaus, rakkaus on luonamme. Rakkaus saa meidät valtaansa. Minä riisun pienen tyttöni. Rakas, minun kultaseni, pikkutyttöni. Rakastan sinua. Minä haluan sinua niin paljon. Nyt minä silitän hiuksiasi. Suutelen otsaasi. Suutelen nenäsi päätä. Suutelen kaulaasi korvan juuresta. Sinä pidät siitä hengityksesi. Rakastan niitä. Minun ruumiini. Haluaa rakastaa sinun ruumistasi täysillä. Me uppoamme toisiin. Käsilläni niitä, hyväilen kylkiäsi, hyväilen lantiotasi. Poistamme kaikki turhat vaatekappaleet. Hiomme koskettavat toisiaan. Hiomme palavat toisilleen. Sinä asetut selinmakulle, levität jalkasi. Minä tulen sinun sisäsi, rakkaani. Minä olen sinä, sinä olet minä. Me haluamme keinua rakkauden merellä. Me haluamme ratsastaa rakkauden aalloilla. Rakas, rakas, rakas.
sinun kanssasi yhdeksi. Rakkaani, me olemme yksi. Me olemme rakkaus. Me olemme tuli, joka polttaa. Rakkaani. Me olemme toisemme. Me olemme onnen kukkuloilla. Me olemme onniautuus. Me olemme rakkaus. Minä voisin nimeä sinut. Ne ovat pehmeät. Ne maistuvat mansikoille. Sinun ihosi on kuuma ja ikinen. Minun ihoni on kuuma ja ikinen. Vasten sinun ihoasi. Me rakastamme. Me rakastamme kiikeästi. Me rakastimme. Nyt me lepäämme. Valmiina. Sade ropisee ulkona. Haistelemme toistemme tuoksua. Maistelemme toistemme ihoa. Ja minä luen sinulle Tommy Tabermania. Lakkaamatta etsi sitä suurta. Kieltäydy luovuttaa. Olen kuin aurinko, murtuvan veden pinnalla, kimalla, etsi sitä suurta, polua etäiset paikat ja pimeimmät sopet, pelosta piittaamatta, on suurta etsiä, suurta. Suurta vettä. Rakkaani, sinun silmäsi painavat kiinni. Sinä olet väsynyt onnesta. Sinä haluat uppoutua kanssani unen maahan. Yhdessä toisiamme rakastaen me käymme. Minä suhtelen sinut päästä varpaisiin. Hyvän yön suudelma. Sinä maistut, sinä tuoksut hyvälle rakkaani. Sinun silmäsi painavat kiinni. Sinun mielesi matkustaa unten onnen maahan. Sateen ropisten.